Moikka ja tervetuloa tälle uudelle YouTube-videolle. Tänään me päästään tekemään ihan superihanaa videota, nimittäin tänään me kokeillaan kaikkia mahdollisia erilaisia täytteitä joulutorttuun. Mut nyt me lähdetään testaamaan noita torttuja, niin sun ei tarvii kokeilla, vaan sä voit ottaa sit sen parhaimmat tortut joulupäivään. Hauska, kun me käytiin ostamaan noita marmelaadeja ja täytteitä noihin joulutorttuihin, niin mun lähdettiin ostaa luumu täyte. Niin, eli se luumu ja omena, eiks ne on ne perinteisimmät? Niin, eli mun lähdettiin ne, vaikka ne on ne niinku kaikista tärkeimmät tänne. Mut musta tuntuu, että kaikki kyllä tietää, mitä ne maistuu, niin testaa nyt kaikki muut, niin mä luulen, että voi oikeasti löytyä jopa parempia vaihtoehtoja. Nyt mä esittelen, että mitä kaikkia eri juttuja meillä tässä on. Elikkä meillä on appelsiinimarmelaadi, päärynäkinuskimarmelaadi, toffee-täyte, omena-lakkamarmelaadi, on tämmönen pihla- ja karkkimakunen täyte, marmelaadi, mikä täyte ikinä onkaan. Sitten on nutellaa, sitten on vihreä kuula. Tää on varmaan ihan mielenkiintoinen, en oo ikinä maistanut. Mä leikkaan, että moni on maistanut. Sitten me tehdään itse vaniljarahkaa ja piparkakkurahkaa. Joo. Mutta kommento alas, että ootko sä ikin testannut näistä mitään. Mut lähdetään tekemään nyt noita joulutorttuja ja sit lopussa testataan, että mikä niistä on paras. Ärsyttävää odotella, kun meidän äidit laittaa aiemmin ne sulamaan. Tehdään silleen 2 kappaletta niinku yhtä aina, niin nää riittää hyvin. Nyt nää rupee olemaan ihan hyvin sulaneita, niin ruvetaan tekemään näistä nytten tähtejä. Tähtiä, joo. Eli leikataan ne puoliksi ja tehdään semmosia ihan perinteisiä. Mutta tää on kyllä tosi mielenkiintoinen tehdä, koska voi olla, että tulee meidänkin joulupöytään jotain uusia joulutorttuja. Yllättävän pitkään menee, että mä sulaa. Kommenta alas, että kuuluuko joulutorttut sun joulupöytään? Meillä aina vähän silleen, että ei ole välttämättä aina ollut kyllä kotona. Niin on syytä mennä jouluun, mutta joululaa. Tässä on nyt ensimmäistä käännelty ja voitais laittaa niihin jo aine, niin voi laittaa uuniin. Aine? Mitä nää on? Täytteet. Laitetaanko näihin ensimmäisenä nää? Tää on lakkaa. Siis tää voi olla hyvää. Voi näyttää mielenkiintoiselta. Sitten noi rahkatäytteet hän tehdään niin, että eka paistetaan noi tortut. Siis kato minkä näköistä tää on, appelsiini. Oho. Kattokaa. Täällä on niinku appelsiinipaloja. Niin, eka paistetaan noi tortut ja sen jälkeen vasta lisätään se rahkatäyte, että se tulee vasta silleen jälkeenpäin niihin. Kruunaa kyllä tulee hienoa. Vau. Wow. Ensimmäinen satsi on nyt uunissa ja katsotaan minkälaisia noista tulee. Nää on nyt niitä täytteitä, mitä laitettiin noihin uunissa oleviin. Mä veikkaan, että tää ei oo hyvää. Mutta mä veikkaan, että tää on hyvää. No vau, Kruuna, tuleepa sulla hienoa. Sä oot taitava. Mä nyt sekoitan tätä vaniljarahkaa ja piparkakkurahkaa ja sit tota tuorejuustoa. Niin sit tästä tulee tämmönen, mitä laitetaan siihen päälle. Mä veikkaan, että tää oikeesti saattaa olla aika hyvää. Ehkä se riittää. Hyvää, ei enää. Nyt on tullut kaikki uunista ja me päästään testailemaan. Mua jännittää oikeesti ihan super paljon. Aletaan nyt kokeilemaan, miltä ensimmäinen maistuu. Tämähän on siis toffee täyte. Ole hyvä. Tää oikeesti haisee ihan toffeelle. Verottaja tuli ensin. On oikeesti hyvä. Ei tää luumua voita, mutta siis niinku onhan tää hyvä. Se on oikeesti kuumaa. No siis joo, eihän toi nyt mitenkään ihan erityisesti maistu silleen. Mut kyllä sieltä tulee se toffee niinku esiin kuitenkin. Arvosana 1-5, 2/5. Mulla on ehkä 2.5/5. Mä oon aika tosi tiukka, koska mä vertaan näitä luumua. Seuraavana meillä on testissä omenalakka marmelaadi joulutorttu. Tää vähän epäilyttää mua. No mä taas odotan tätä tosi paljon, koska mä tykkään lakasta. Testataan. Mä tykkään tästä enemmän kuin siitä äskeistä toffeista. No mä kyllä en. Mun mielestä tää on ihan sikaa hyvää. Tää ei oo makee. En mä kyllä löydä tästä sitä omenaa mistään.
Jos sä et ole makea ystävä, niin sitten suosittelen tätä sulle ehdottomasti. Joulutortussa erittäin hyvä, tykkäsin tosi paljon. Mä sanon 3,5/5. Mun mielestä oli kans hyvä, mutta mä sanon silti 2,5/5. Mä ehkä voisin jopa tehdä jatkossakin tolla. Se oli oikeesti hyvä. Tuo toppe ei ollut oikeesti. Nyt tänne jälkeenpäin ajateltuna se ei ollut niin hyvä. Elikkä seuraavaksi on päärynä kinuskin marmelaadi. Testataas miltä tämä maistuu. Mä veikkaan, että tää voi olla oikeesti ihan hyvä. Vähän mietin missä kinuski on. Ai, mä taas maistan kinuski. Ai, mä ajattelin, että se on päärynä. Mun mielestä tää lähinnä maistuu luumupilti, eikö tolle päärynäpiltille. Ai, mun mielestä se ei yhtään. Tää on aika makea. Mut. Ei oo kyllä mun makuu. Mut ei oo niinku rehellisesti pahakaan ollut. Mä sanon 1/5. Mä annan kuitenkin 1,5. Seuraavana on appelsiini marmelaadi. Tästä mä en usko, että mä hirveesti välitän. Mutta appelsiinihan kuuluu jouluun. Tää vois olla tosi hyväkin itse asiassa jouluna. Tää on vähintäänkin mielenkiintoinen. Yllätys oli, miten hyvin sopii. Hyvä on, mutta en ehkä tekis portavasti itselleni. No en mäkään nyt kaikista vaihtoehtoista nyt tätä valitsis. Mä sanon 3,5/5. Mä sanon 2/5. Tää ei ole ehkä ihan niin mun makuun. Tää oli hyvä, mutta ei silti ihan niinku sellainen, että ei tullut mitään vau-efektiä. Seuraavana on testissä tämmönen pihlaja marmelaadi. Ne on niitä kettukarkkeja. Muistatko ne kettukarkit? En oo ihan vähän aikaa nähnyt kaupassa niitä. Niitä oli aina mummolassa. Mut kokeillaan. Let's ride! Tämä maistuu vähän sellaista pilantuneelta. Vähän semmonen liian karkki. Mun mielestä ei ehkä sovi niinku joulutortunkaan yhteen. Ehkä tässä pitäisi olla muutenkin mukana. Tää on semmonen vähän liian makee karkki tämmöseen joulutorttuun. En ottais omaa joulupöytää. En mäkään. Mikä sun arvosana on? Mun arvosana on 2/5. Mulla 1/5, koska tää oli vähän pettymys. Mä odotin tästä enemmän. Koska tää purkkikin on jo niin hieno. Niin on. Mä oletin taas hyvä myöskin sen takia. Seuraavaksi on vihreä kuula. Tykkäätkö vihreä? Tääkin maistuu tosi niinku keinotekoiselle. Toivon se on vihreä kuulin. Tykkäätkö niistä? En mäkään. Yhdekään meidän kimppuun. Se on kuulua nerf-pyssyn tuolta. No niin, testataan. On tää parempi kuin toi äskeinen. No, ihan ok, mutta ei todellakaan hyvää. Ihan ok, mutta et kuitenkaan ostais. Sanotaanko näin, että tää on mun mielestä ehkä 3/5 jopa. Tää oli ihan hyvä, mutta tää ei ehkä oo tietty semmonen niinku... Tää ei mene todellakaan siihen mun ränkkelin kärkeen. Mullakin on aika lähellä 3, mutta on tää vähän parempi kuin toi pihlaja. Mutta en mä kuitenkaan tästä välitä niin paljon. Tää on kyllä aika tiukkaa arvostelua, mikä ei ole vielä ollut meidän mielestä semmonen oikeesti super hyvä. No, mun mielestä oli kyllä tää omenalakka tosi hyvä. Mä tykkäsin tästä. Tää on Nutella joulutorttuja. Ja tää on mielenkiintoinen ja mä uskon, että mä tykkään tästä erittäin paljon. Siis mä vähän pohdin tota, että pitääks toi Nutella laittaa ennen kuin laitetaan uuni vai sitten vasta sen jälkeen, kun ne tulee uunista. Et mä en nyt tiedä, miten toi on käyttäytynyt tuolla, mutta... Oliks tää paista kestävää? Kyllähän niinku monet on tehnyt tosta niinku leipona ja näin, mutta... Tää on semmoista, jos sulla on herkkunälkä, niin tää on hyvä. Toimii. On oikeesti hyvä. Mutta tää on silleen, jos sulla on oikeesti makeen nälkä, niin tää on silloin semmonen, niin otat yhden tämmösen, se häviää. Tosi hyvä. Mut ei tää niinku torttuna oo kauneimmasta päässä. No mulla oli kyllä hieno. Mä en näytti, ei sit kukaan mun ollu. Musta tuntuu, että pitää ei uni jälkeen vasta. Mut ei tää paha oo näinkään. Ei se maistu mitenkään, että se ois niinku... Pakko antaa 4,5/5. Mut täällä toimii kaikkeen. Mä annan 4/5, koska toi on oikeesti hyvä, mut mua vaan epäilyttää tässä, että se, että olisikin tää pitää laittaa puolessa väliin uuni ja nuo Nutellat vasta vaan uunin jälkeen. Mä uskon, että se olisi ollut vielä parempaa silloin. Suosittelen testaa tuon Nutellaa, jos et ole ikinä testannut. Ehdottomasti. Vielä on muutama jäljellä. Ja ne taitaa ollakin sit niitä rahkatäytteisiä, eli nyt vasta lisätään niihin se rahkatäyte ja sit päästään kokeilemaan, milloin siinä on. Elikkä seuraavana on vaniljarahka ja tää on mielenkiintoinen. Tää on tosi hyvä. Toimii kyllä tälleenkin itse asiassa joulutortut aika hyvin. Yllättävän hyvä. Mieti, jos tänne alle laittais vielä tota Nutellaa ja sit tätä päälle. Tää vois oikeesti olla ihan superhyvä.
Mä annan tuolle vaniljarahkelle arvosanaksi 4/5. Se oli yllättävän hyvä, se ei ollut liian makea eikä liian tylsä. Mulla on kyllä sama. Suosittelen testaamaan tota. Ja mähän sekoitin tuohon tuorejuustoon. Ja tuossa on hauska se, että sehän voi periaatteessa tehdä tuon minkä vaan rahkasta. Mm-hmm. Vaikka Iris Coffee -rahka tai sitten se piparkakku, uuniomena tai mitä tahansa. Seuraavaksi on tämmönen todella joulunen, eli piparkakkurahka. Mä veikkaan, että tää on oikeesti hyvää. Voi olla. En mä tästä niin paljon tykkää kuin tosta vaniljasta. Mm. Siis mä mietin, että voisiko tää olla kiva, jos niinku leipoisi tietysti se pipartaikinaa tohon väliin, mitä me tehtiin kerran joulutorttui. Mm. Nyt tää vois oikeastaan sopia aika hyvin semmoseen. Tää on vähän tämmönen mitään sanomata. Mm. Tässä ei oikein mitään makua. Vähän on tylsä. Ei kannata siis tehdä pelkästään niinku piparkakkurahkaan joulutorttua. Mut arvosana ehkä tälle on mulla 1.5/5. Joo, mulla se on. Tässä oli kaikki mitä me testattiin ja mulla on ihan se ällöolo, koska mulla on maha ihan täynnä. Kommentoi alas, ootko sä testannut jotain näistä ja mikä on ollut sun lemppari? Onks niinku jotain muita tämmösiä marmelaaditäytteitä vielä, mitä me ei otettu tähän mukaan? Meidän kahvila on vielä tänään 6 asti auki ja huomenna ollaan auki 10-6 eli sunnuntaina. Viimeinen mahdollisuus tulla käymään tässä meidän joulukahvilassa, seuraavan kerran on mahdollisuus tulla käymään kesäkuussa. Mutta kiitos paljon kaikille, jotka olette tässä videossa mukana. Tätä oli oikeesti super hauska kuvata ja pääs oikeesti testailla tätä uutta, mitä mä oon halunnut jo pidemmän aikaa testailla. Näiden ääni kuuluu koko videon ajan siis taustalla. Jos ihmettelette, mitä ääntä sieltä kuuluu, pojat leikki huoneessa koko ajan. Mä taitin tuota auto. Mutta kiitos kaikille, jotka olette tässä YouTube-videossa mukana. Nähdään taas seuraavassa videossa, joka tulee pian. Moi moi! Moi, moi. Sano isä, hei! Hei hei! Vilkuta. Ei pysty.